Että sä oot kova kuorsaamaan, niin. Ai ai, runto sinä rönnöttä, niin. Hyvä poika. Ai ai. Kolmen aikaa jo aamuina kävin nukkuin. Ton kentyksen laskin sisälle. Ai ai. Niin. Ruttupäs sisälle niin siihen kellimään. Kovaat kuorsaamaan saatana. Mä oon nukuttu vittu jotain juuri mitään. Ai ai, kello on nyt jotain 7, olisiko 6:30 aamulla. Ei täs jumalauta nukuta kohti nää metriikät taas. Yritetään vielä kelliä tässä hienot punkassa. Ai ai. Vettä sataa, saatan yrittää vähän väliin. Uhannuskelit. Joo, ei tässä muuta. Perjantai. Ruttu, heiluko häntä? Ruttu, heiluta häntä vähän. Ruttu. Oi voi. Kyllä. Mitäs tässä nyt teitillä kertois muuta? Heillä oli aika hyvää meininkiä. Rukkarollia ja... Kitarat jopa lauluivat meille. Kaikkihan ei pysty kuvaamaan. Eikä kehtaa. Niin sanotusti. Kun muitakin kuin minä. Pöllöt on urmas, vittu. Saatana. Oikeesti. Tää tekee tuota kameraa jossi. Ei se haittaa. Askottaa aamupalaa tästä. Ruttu on hyvä. Tällä pärjää pitkään. Ei ollut vielä aamupala. Minä tunnin päästä tuossa katsotaan. Joo. Kelitään vielä vähän Rutun kanssa. Näin kuin.